Iloista vuoden alkua kaikille. Mulla olisi tässä pari kysymystä ollut mielessä ja ajattelin näistä blogata tällä viikolla. Ja nyt myös poikkeuksellisesti teen tällaisen videon, jos se herättäisi ehkä enemmän kiinnostusta. Toinen asia liittyy siihen, että Sitra julkisti tällä viikolla megatrendit vuodelle 2023 ja yhtenä megatrendinä nousi esiin demokratian kriisi. Ja Sitran tutkijat on tätä analysoineet ja sieltä sitten kiteytyy oikeastaan yhdeksi sellaiseksi ongelma-alueeksi luottamus, luottamuksen puute ja myös se, että he tarjoavat niin kuin ratkaisuna tähän, että osallisuutta ja osallistumista pitäisi lisätä, pitäisi luoda innovatiivisia ja mielikuvitusrikkaampia tapoja osallisuuteen ja siihen demokratian kehittämiseen. Ja tällaisesta asiasta tosiaan toivotaan keskustelua yhteiskunnallisesti. Ja mehän tietysti Nurmijärvellä ollaan innoissamme ja halukkaita tähän. Meillä on tehty jo aika paljon asioita sen eteen, että me ollaan siirretty meidän kurssia ja toimintatapaa avoimempaan ja vuorovaikutteisempaan suuntaan. Me ollaan tehty asukasiltoja, kuntalaiskävelyitä. Meillä on ollut kyselyitä, nettiliveä, Nurmijärvi TV:tä, erilaisia blogeja. On ollut monikanavaista, ennakoivaa ja avointa viestintää. Ollaan yritetty olla erilaisissa paikoissa mukana, missä kuntalaisetkin. Mutta ehkä tämä ei vielä ihan riittävästi. Ja nyt toivoisinkin teiltä näkemyksiä, että mitä seuraavaksi voisi tehdä. Missä me voitaisiin vielä parantaa tätä osallistumismahdollisuuksia ja tätä vuoropuhelua, jotta saataisiin demokratiaa kehitettyä nykyistä paremmaksi Nurmijärvellä. Ja tästä oikeastaan nyt sitten johtuu tai juontuu myöskin tämä toinen kysymys, joka on tänään ollut paljon mielessä. Luin tuossa Hesaria ja siellä todettiin, että ulkoministeriö lakkauttaa kaikki bloginsa. Ja he on tulleet siis siihen tulokseen, että blogi ei ole enää tämän päivän tarpeisiin vastaava muoto käydä keskustelua. Ja niitä ei lueta yhtä paljon kuin ennen. Esimerkiksi Instagram ja muut sosiaalisen median kanavat kerää paljon enemmän huomiota ja saa näkyvyyttä. Ja tästä nyt myöskin kysyisin, että mitä ajatuksia tämä herättää? Mitä mieltä olette esimerkiksi Nurmijärvellä jo pitkään ilmestyneestä kunnanjohtajan blogista? Onko se edelleen sellainen asia, jota meidän kannattaa jatkaa? Jos on, niin minkälaisista aiheista blogia kannattaisi kirjoitella? Minkä tyylisenä sitä kannattaisi tehdä? Ja kuinka usein sitä kannattaisi julkaista? Ja jos ei, jos blogia ei enää tarvita, niin millä sen sitten voisi korvata ja minkälaista vuoropuhelua haluttaisiin kunnanjohtajankin suunnasta. Tällaisia kysymyksiä vuoden alkuun. Ollaan yhteyksissä. Moi moi!